seuraavasta kappaleesta. Tämä on siis esitämme kappaleen Lahti Rap. Pysytä pauissa mukana, kun kaikki asiat on koneiden takana. Pelataan kiosti, huhuu! Me halutaan henkilökohtaista palveluun. Ei pysytä pauissa mukana, kun kaikki asiat on koneiden takana. Pelataan kiosti, huhuu! Me halutaan henkilökohtaista palvelua. Lämpärin kautta kysytään, että onko ottanut lääkkeet. Elämä ei muuten näe, kun vastassa on vain hoitopäätteet. Onko tulevaisuudessa meille kunnon hoitopaikka? Jos ei ole laittaa, kansan eläke, miinus lääkkeet. Ei pysytä mukana, kaikki asiat on koneiden takana. Kela, pankki, posti, huhuu! Me halutaan henkilökohtaista palvelua. Pysytä vauhdissa mukana, kaikki asiat on koneiden takana. Kela, pankki, posti, huhuu! Me halutaan henkilökohtaista palvelua. Robotit ja tilalle ihmisiin, poistukaa ranneet, me kaivataan hoitajiin. Pois robotit ja tilalle ihmisiin, poistukaa ranneet, me kaivataan hoitajiin. Pois robotit ja tilalle ihmisiin, poistukaa.